Sinimusta podcast, jakso numero 16. Käymme läpi meidän tuoretta eduskuntavaaliohjelmaamme. Tämän lisäksi Juuso Heijari kertoo meille brasilialaisesta jujutsusta. Tervetuloa Sinimustan podcastin pariin. Minä olen Lauri Hokkanen. Ja minä olen Tapio Rantanen. Ja siinä vaiheessa, kun tämä jakso julkaistaan, niin meillä pitäisi olla julkaistuna myös eduskuntavaaliohjelma. Se hyväksyttiin tuossa hiljattain ylimääräisen puoluekokouksen aikana. Siinä samalla viikonlopulla järjestettiin sitten syysleiri Ylöjärvellä, oli oikein mukavaa. Ja meidän jäsenistä koostuvat työryhmät tehnyt näitä eri osioita. Sitten niitä on vähän käyty läpi, annettu palautetta, korjailtu, koottu yhteen ja lopulta meillä on nyt sitten tämmöinen paketti. Tehdään sillä tavalla, että me puhutaan tästä eduskuntavaaliohjelmasta tässä jaksossa. Me emme tee niin, että me luettaisiin se koko ohjelma alusta loppuun. Se on 30 sivua pitkä. Tulisi aika tylsä jakso, jos luetaan vaan tekstiä näytöltä. Mutta tässä on 6 eri osaa. Päämääränä suomalainen Suomi. Suomalainen työ on suomalaisten etuoikeus. Turvallinen Suomi. Koulutuksen tulee palvella kansallisia päämääriä. Kohti kansallista taloutta ja ympäristö ja energia, syvä ekologinen vaihtoehto. Jokaisessa näissä 6 kohdassa on pienempiä osioita. Me tehdään niin, että me tiivistetään jokainen osio yhteen tai 2 lauseeseen. Ja käydään ensiksi koko ohjelma alusta loppuun asti näin läpi. Toivottavasti siinä ei mene kauaa. Ja sen jälkeen sitten keskustellaan vähän, että mitkä on ollut meidän tausta-ajatuksia joidenkin näiden ohjelmakohtien takana. Miksi me haluamme ajaa näitä asioita? Mä aloitan tästä suoraan päämääränä suomalainen Suomi. Ensimmäinen osa tavoitteena 0 maahanmuuttajaa. Matematiikka sanoo sen, että meidän oma syntyvyys on niin alhaista ja tänne tulee sen verran porukkaa, jonka syntyvyys on jotain muuta, että ajan kuluessa me jäädään vähemmistöksi omassa maassamme ja tämä kehitys täytyy pysäyttää, joten ketään ei tule enää sisälle. Ja sitten ne vierasperäiset väestöryhmät, jotka tänne ovat tulleet, niin heidät täytyy saada täältä pois, jotta tämä kehitys saadaan pysäytettyä. Joo, seuraava alaotsikko. Humanitäärisen maahanmuuton lopettaminen. Tällä haetaan juurikin sitä, että meistä ei tule sitä humanitääristä suurvaltaa. Ja jos tällaisia humanitäärisiä pakolaisia otetaan, he ovat ainoastaan tämmöisessä käsittelykeskuksissa, joista pääsee sitten vain yhteen suuntaan, eli takaisin heidän kotimaihinsa. Työperäisen maahanmuuton lopettaminen. Joku muutama saksalainen insinööri voidaan tuoda väliaikaisesti työskentelemään, mutta se on aika lailla siinä sitten. Laittomien maahanmuuttajien pakkokäännytys käyttöön. Sen sijaan, että tarjotaan näille paperittomille ja laittomille terveydenhuollon palveluita ohi kantaväestön, niin nämä laitetaan takaisin kotimaihinsa tai siitä turvalliset maat, mistä he ovat tulleet Suomeen, todennäköisesti Ruotsiin. Ulkomaalaisen järjestäytyneen rikollisuuden torjunta. Mielellään aina jos mahdollista pistetään ulkomainen rikollinen kärsimään tuomionsa kotimaassa. Jos häntä uhkaa vaikka kuoleman tuomio, niin se ei meidän ohjelmassamme olisi enää este hänen palauttamiselleen. Ja poliisilla tulisi myös olla oikeus käyttää etnistä profilointia. Sinimusta Suomi on valkoinen Suomi. Niin suomalainen yhteiskunta heijastaa meidän verenperimän ominaisuuksia vielä, mutta jos tämä verenperimä sekoitetaan johonkin muihin kansoihin, niin suomalaisuus lakkaa olemassa ja Suomi lakkaa siinä vaiheessa olemasta. Suomalaiseksi synnytään. Periaatteessa Suomen kansalaisuus tulisi myöntää vain suomalaisille vanhemmille syntyneille lapsille. Toki sitten aina erikseen mainitaan poikkeus saamelaiset ja suomenruotsalaiset. 2 paperit, jakautuneet lojaliteetit. Me emme tunnustaisi enää kaksoiskansalaisuuksia, vaan etnisesti suomalaiset
kaksoiskansalaiset joutuvat valitsemaan sitten kumman kansalaisuudensa ottaa. Ja ne, kenellä ei ole tai eivät ole etnisiä suomalaisia, mutta heillä toinen kansalaisuus on suomalainen, niin heiltä otetaan tämä pois. Yhteiskunta koostuu ihmisistä. Halutaan tietää tarkemmin, minkälaisista ihmisistä meidän yhteiskuntamme koostuu. Iso-Britanniassa ja Yhdysvalloissa on käytössä etniset rekisterit. Me halutaan Suomelle samanlainen, jotta pysytään paremmin kärryillä siitä, että missä me mennään tämän väestömme vaihtumisen merkeissä. Uusia suomalaisia, me teemme ne itse. Suomalaisten syntyvyys on alle ylläpitotason ja me halutaan tähän muutos. Syntyvyyden kasvattamiseen liittyvät tukitoimet. Valtion takaama perhelaina, joka leikkaantuu lapsiluvun kasvaessa. Perustulomallista niin sanottu äidin palkka, jossa jokaisen alle 18-vuotiaan lapsen perustulo maksetaan ensisijaisesti äidille, ja lastenhoitomaksuihin kevennyksiä. Perhekeskeinen asennekasvatus. Sen sijaan, että perheen perustaminen nähtäisi rasitteena, se pitäisi nähdä positiivisena asiana ja tuoda näitä positiivisia asioita esiin. Terve yhteiskunta rakentuu perinteisille sukupuolirooleille. Otsikko itsessään kertoo aika lailla kaiken. Emme usko sukupuolten moninaisuuteen ja vastustamme sateenkaariväestön lasten hankkimista homoadoptioiden tai keinohedelmöitysten avulla. Lapsettomuuden ihannointi lopetettava. Väestön liikakasvu tapahtuu muualla kuin Suomessa ja siksi lapsettomilta haluamme kieltää hormonaaliset ehkäisyt sekä puberteetin estolääkitykset ja muut lasten ja nuorten silpomiset. Lasten suojelu ei saa olla rahastusta. Tässä kohtaa me periaatteessa vaan nähdään nykyisessä mallissa monia ongelmia, joita me halutaan korjata. Sateenkaaripropaganda siivottava pois julkisuudesta, eli Pride-marssit ja drag queen -satutuokiot kielletään ja mitkään julkisen tahon mediat eivät tätä sateenkaari-ideologiaa enää esitä missään muodossa. Ei Suomen mieltä ilman suomen kieltä. Suomalaisuus näkyväksi ja kuuluvaksi. Englannin kieli valtaa yhä enemmän ja enemmän tilaa meidän yhteiskunnassamme itselleen ja me halutaan pysäyttää tämä kehitys. Kansallismielinen Yle. Sen sijaan, että haluaisimme lopettaa Ylen, me haluamme, että se tuottaa ja näyttää kansallismielistä materiaalia. Suomalaisuuden pitää näkyä. Tähän liittyy itse asiassa yksi ajankohtainen uutinen. Yle hiljattain julkaisi jonkun artikkeli, jossa sanottiin, että nyt meillä näkyvät vähemmistöt, rotuvähemmistöt ja seksuaali- ja sukupuolivähemmistöt. Heitä sitten rekrytoidaan elokuviin ja sarjoihin ja mainoksiin ihan tarkoituksella, että heitä näkyisi enemmän. Kyseenalaistan sanan nyt. Kyllä tätä on harjoitettu jo pitkän aikaa ja me haluamme, että se lopetetaan. Pakko Ruotsi pois. Me ajamme pakkoruotsin poistamista kaikilta koulutusasteilta ja ruotsin kielen osaamisen vaatimista virkamiehiltä. Yleispalveluvelvoite suomeksi myös yksityisellä sektorilla. Tähän kohtaan liittyy sitaatti, mä voin kyllä sen sitaatin tästä lukea. En pitäisi poissuljettuna, että kassalla olisi työntekijä, joka kommunikoisi muulla kielellä. Se on rikkaus asiakkaiden suuntaan, sanoi S-Marketin henkilöstöpäällikkö Tiia Pitko Helsingin uutisten artikkelissa. Julkisella puolella on yleispalveluvelvoite. Meidän mielestämme samanlainen velvoite pitäisi olla myös yksityisellä puolella. Eli ravintolassa tarjoilijan täytyy puhua suomea. Hän ei ota tilauksia vastaan vain englanniksi. Siellä ei ole menua vain englanniksi. Median moraalin mureneminen ja sen seurausten korjaaminen. Lasten altistaminen seksuaaliselle materiaalille on rikos ja siksi me halutaan, että kaikki tämä radioissa ja TV:ssä lähes pornografian tasolle menevä mainostus sun muu poistetaan. Juurikin nämä radiossa tulevat dildomainokset sun muut päiväsaikaan ei ole lapsiperheelle sopivaa. Liittovaltiosta kansakuntien Euroopaksi. Suomi ulos EU:sta. Tässä kappaleessa tärkein pointti on se, että me haluamme lakkauttaa koko Euroopan unionin ja korvata sen jollain kansallismielisemmällä vaihtoehdolla. Irti EU:sta. Eli EU-jäsenyys pois Suomen perustuslaista ja sitten yhteistyötä
pitäisi lisätä niiden valtioiden kanssa Euroopan sisällä, jotka vastustaa amerikkalaista liberalismia ja Venäjän federaation sotilaallista uhkaa. Oma valuutta. Markka takaisin. Oma rajakontrolli. Jos me haluamme olla itsenäinen valtio, niin me päätämme itse, ketä meidän rajojamme yli tulee. Itsenäinen talouspolitiikka. Tällä hetkellä me ei voida itse määrätä tulleja jollekin tuotteelle, vaan se määrää EU. Me halutaan määrätä se itse. Irrottautuminen taakanjakomekanismista. Vaikka maahanmuutto on rikkaus, niin sitä pitää kaikille kuitenkin pakottaa. Ja me halutaan se lopettaa, että me emme ota vastaan ketään, ketä me emme tänne halua. Siinä oli tämä ensimmäinen osio. Se on 10 sivua pitkä, nämä seuraavat on sitten vähän lyhkäsempiä. Tämä voi ehkä ajatella näin, että tämä ensimmäinen osio oli se, joka sisältää nämä meidän puolueen ydinkysymykset. Ja nämä seuraavat 5 on sitten vähän tämmöisiä, että no kyllä meillä on muitakin mielipiteitä, että kyllä me myös puhutaan työstä ja ympäristöstä ja koulutuksesta ja turvallisuudesta ja taloudesta. Eli seuraavaksi sitten tämä meidän työvoimapoliittinen osio. Suomalainen työ on suomalaisten etuoikeus. Teollisuus on ajettu Suomesta pois halvempiin maihin ja kotimaan palkkatasoja on poljettu alas ulkomaisella halpatyövoimalla. Sitten tätä ongelmaa lähdetään parsimaan kokoon raskaalla ja kömpelöllä byrokratialla ja me haluamme korjata nykyisen systeemin sellaiseksi, jossa suomalaiset itse pääsevät hyvällä palkkatasolla Suomessa töihin ja meillä Suomessa tuotetaan asioita eikä vain tuoda niitä muualta. Työ on suomalaisen hyvinvoinnin perusta. Työstä pitää maksaa semmoinen palkka, jolla tulee toimeen eikä tarvitse toimeentulotukea siihen päälle. Ja tämä palkkatason määrittely ja työehtoja, nämä pitää olla lakiin sidottuja ja yleispäteviä. Ja niiden rikkomisesta pitää olla tarpeeksi kovat sanktiot, jotta niitä noudatetaan. Mutta myös työntekijäpuolta pitää velvoittaa siinä kohtaa pätevöitymään aloille, jossa on työvoiman tarvetta, jos heillä ei omalla alalla ole työtä. Suomalainen yrittäminen palvelee suomalaista yhteiskuntaa. Haluamme helpottaa yrittämistä, jotta firmoja ei vietäisi ulkomaille. Haluamme palkita niitä firmoja, jotka tuovat toimintansa takaisin Suomeen. Muutama maininta tässä. Yrittäjäeläkevakuutuksen työtulon määrittelyn muutos tulee perua ja ALV-vapaan liikevaihdon yläraja tulisi nostaa 35 000 euroon. Kepin sijasta porkkanaa. Työvoimapalvelut välittämään töitä. Nykyhallituksen työvoimapalvelujen uudistushan oli ihan täysi susi, se vaan lisäsi kyttäämistä, eikä oikeasti ratkaise ongelmaa. Eli työvoimapalveluiden pitäisi keskittyä välittämään työtä ja ohjata työntekijöitä kouluttautumaan niille aloille, joilla on tarvetta. Suomen kieli ja suomalainen työvoima ykkösasia. Tässä puhutaan paljon erityisesti terveydenhoitoalasta. Siellä esimerkiksi kielimuuri saattaa aiheuttaa vaaraa terveydelle jopa. Työperäisten oleskelulupien ehtojen tiukennettava ja asetettava ehtojen rikkomisesta vaikuttavat sanktiot. Ja myös halutaan kitkeä ulkomaalaisen halpatyövoiman käyttöä sesonkityössä. Sesonkityössä täytyisi käyttää suomalaisia ja siitä pitäisi maksaa asianmukainen palkka. Marjat tulee maksamaan sen myötä vähän enemmän, mutta mitä sitten? Lain ja veronkierto kitkettävä. Lisää resursseja viranomaisille ja sanktiot vaikuttaviksi. Suomessa, etenkin rakennusalalla, harmaa talous rehottaa todella paljon ja siihen me halutaan puuttua sillä, että näistä rikkeistä tulevat sanktiot olisivat huomattavasti kovempia ja viranomaisvalvontaa pitäisi kohdistaa lisää resursseja. Ja saatavuusharkinnasta pitää kiinni, koska se suojelee suomalaista työvoimaa. Sitten päästäänkin osioon nimeltä Turvallinen Suomi. Tämä alkaa alaotsikolla Sinimuston Suomen itäraja pitää. Meillä on ollut tässä syksyn mittaan uutisointia siitä, että voidaanko pistää raja kiinni vai eikö voida pistää raja kiinni. Sinimustassa Suomessa raja menee kiinni, kun se laitetaan kiinni. Reserviläisten varustehankintojen hyvitys. Kannustaaksemme reserviläisiä ylläpitämään omaa osaamistaan, valtio avustaisi 30%
ase-, ammus- ja varustehankinnoista reserviläistoimintaan. Aselupaprosessin helpottaminen. Aselupaprosesseista puhutaan tässä eduskuntavaaliohjelmassa vielä toisaalla enemmänkin. Tässä kohtaa kappale keskittyy enemmän reserviläistoiminnan helpottamiseen. Ampumaratojen tukeminen. Reserviläisten ja muidenkin ampumataito pysyy yllä ja kehittyy vain harjoittelulla. Nykypäivänä meillä on enää 1/3 ampumaradoista siitä, mitä oli 90-luvulla. Ja tähän kehitykseen pitää saada muutos. Maanpuolustuspäivä kouluihin. Kerran vuodessa tämmöinen PR-tempaus ammattikouluihin, lukioihin, jossa nuoret pääsee tutustumaan maanpuolustusaiheisiin. Maanpuolustusaiheinen liikunnan kurssi. Ammattikouluihin ja lukioihin valinnainen liikuntakurssi, jonka yhteydessä sitten ollaan yksi viikonloppu varuskunnassa. Tutustutaan maanpuolustukseen ja varusmiespalvelukseen. Maanpuolustusvähennys. Reserviläistoimintaan ja väestönsuojeluun aktiivisesti osallistuville annetaan 2% ansiotuloveroprosentin vähennys nimeltä maanpuolustusvähennys. Ulkomaalaisten tekemiin kiinteistöjen ostoon lisää rajoituksia. Kaikki Suomen ulkopuolisten henkilöiden tai yhteisen tekemät ostot vaatisivat erityisluvan. Valtiolle myös oikeus pakkolunastaa mikä tahansa kiinteistö, mikäli siinä havaitaan väärinkäytöksiä ulkomaalaisen omistajan taholta. Sinimustassa Suomessa eivät rikolliset juhli. Meidän oikeusjärjestelmä on rikollisia kohtaan liian lepsu, liian päätä silittelevä. Halutaan koimmat rangaistukset, varsinkin sellaiset, jotka tyydyttää kansan oikeuden tajun. Rangaistukset kuntoon. Nykyisessä käytännössä voidaan tuomita enintään 12 vuoden tuomio yksittäisestä rikoksesta tai 15 vuoden tuomio useista rikoksista. Me halutaan nostaa nämä luvut 25 vuoteen ja useasta rikoksesta 60 vuoteen. Pakollinen yhdyskuntapalvelu. Lyhyiden ehdollisten rangaistuksen oheen pakollista yhdyskuntapalvelua, kieltäytyjät vankilaan. Ensikertalaisuus vain oikeille ensikertalaisille. Nykylaissahan on mahdollisuus, että sä istut ensikertalaisena useammankin kerran, jos tuomioiden välillä on tarpeeksi aikaa. Eli vain oikeasti ensikertalaiset saavat ensikertalaisen kohtelun. Rikosoikeudellisen vastuun ikäraja alemmas. Halutaan alentaa ikäraja 13 vuoteen. Ei yksityisyyden suojaa rikolliselle toiminnalle. Nykyinen rikosnimike yksityiselämää loukkaavan tiedon levittäminen on johtanut tilanteisiin, jossa turvakameran kuvan julkaissut yrittäjä on tuomittu tästä. Tämä pitää korjata siten, että näistä vastaavista ei voi haastaa toista oikeuteen. Etninen profilointi poliisin käyttöön. Tämä on aika yksiselitteinen. Sinimustassa Suomessa saa kansalainen puolustaa itseään. Suomalainen oikeuskäytäntö hätävarjelun kohdalta monesti nähdään epäoikeudenmukaisena. Lakiin oikeus tappavan voiman käyttöön. Tässä kohtaa paneudutaan vähän tarkemmin vielä siihen, mitä se oikeus puolustaa sisältää. Ja jos olet tilanteessa, jossa pitää puolustaa henkeä omaa tai toisen, sulta ei odoteta sitä, että käytät nyrkkitappelussa nyrkkeä tai jos toinen tulee puukon kanssa päälle, niin sullakin pitää olla vain puukko, vaan sinulla saa olla oikeus käyttää ylivoimaa, myös tappavaa ylivoimaa, jotta kykenet puolustamaan henkeäsi tai toisen henkeä. Hätävarjelun liioittelun tuomitsemiskynnystä ylös. Jos itseäsi puolustaessa vaikka tyrmäät päälle karkaajan ja hän lyö päänsä katukiveen, niin sulla ei tule mitään seurauksia siitä sen takia, koska jos toinen kävi päälle. Kotirauha turvattava. Kotiin tunkeutuminen tulisi oletusarvoisesti tulkita tappamistarkoituksessa tehtynä tekona, ja täten siihen tulisi olla oikeus vastata asian kuuluvalla tavalla. Nyt siirrymme sitten kohdasta toiseen, ja tämä kohta on sitten koulutuksen tulee palvella kansallisia päämääriä, ja tämä kohta esittää meidän ratkaisut PISA-tulosten laskuun, oppilaiden ja opettajien pahoinvointiin ja siihen, että hyödyllisten tietojen ja taitojen sijaan koululaitos on enemmän ja enemmän arvojen ja normien muokkaukseen käytettävä instituutio. Peruskoulut ja toisen asteen koulutus. Tekniikkaa, ei kulttuurimarksismia.
Pakkoruotsi pois, liberaali aivopesu, VEX. Seksuaalikasvatuksen tulee korostaa perinteisiä perhearvoja seksuaalisten perversioiden normalisoinnin sijasta. Kristinuskosta ja Suomen uskosta tulee opettaa enemmän. Ja lopuksi vielä toisen asteen oppilaitosten tulee lisätä sosiaalista mentorointia oppilaiden elämänhallinnan taitojen lisäämiseksi. Opettajan rooli ja työrauha. Noin 60% opettajista on harkinnut alan vaihtoa ja pääsyinä tähän on työn kuormittavuus ja työmäärän lisääntyminen. Ratkaisuna tähän opettajalla tulee olla tarvittavat voimankäyttöoikeudet kurin ja järjestyksen ylläpitämiseksi ja häiriköivän oppilaan poistamiseksi. Ja kaikenlainen opettajan kohdistuva uhkailu ja fyysinen vastustaminen pitää rinnastaa virkamiehen vastustamiseen tai haitan teoksi virkamiehelle, ja tästä pitää joutua rikosoikeudelliseen vastuuseen. Tarkkisluokat takaisin. Korkeakoulut, tämä on aika pitkä kohta, ydinasiana se, että nykyään opiskelualan saa valita liian vapaasti ja se ei tarpeeksi perustu siihen, että mitä yhteiskunta tarvitsee. Eli korkeakoulujen aloituspaikkojen ja rahoituksen kohdentaminen omavaraisuuden ja kansantalouden tarpeisiin. Ja erityismainintana vielä Suomen ylioppilaskuntien liiton pakkojäsenyys purettava. Ja nyt siirrymme taas seuraavaan kohtaan, joka käsittelee Sinimustan liikkeen talouspoliittista linjaa, ja lähdetään otsikolla kohti kansallista taloutta. Globaalin markkinatalouden armoille joutumisen sijaan me ajamme talouspolitiikkaa, jonka päämääränä on turvallinen, kansallinen ja hyvinvoiva Suomi. Perustulo, sosiaaliturvaa suomalaisille. 750 kouraan, ja sitten kun muut tulot nousee, niin se verottua automaattisesti pois. Tämä olisi tällainen eräänlainen sosiaaliturvajärjestelmän automatisaatio. Ja korostuksena vielä, että tämä on suomalaisille suunnattu järjestelmä. Sinimusta liike kannattaa sosiaaliturvan sitomista suomalaisen syntyperään kansalaisuuden tavoin. Ylikansallisesta kaaoksesta kohti omavaraista kansantaloutta. Me edustamme talouspoliittisessa ajattelussamme kolmatta tietä, eli otamme suunnitelmataloudesta ja markkinataloudesta parhaimmat puolet. Ja mitä tämä tarkoittaa, niin se tarkoittaa sitä, että vastustamme sitä sosialismin tasapäistämistä ja sallimme yksilöllisten erojen näkyä myös talouden puolella, mutta valtio kuitenkin määrittää sitten raamit sille koko taloudelle sen sijaan, että globaalit jättiläisyritykset sen tekee, kuten tällä hetkellä, koska valtio pystyy ottaa huomioon muutakin kuin pelkästään, mikä jää viivan alle. Sitten siirrytään seuraavaan ohjelmakohtaan, ympäristö ja energia, syväekologinen vaihtoehto. Tämä alkaa alaotsikolla energiaomavarainen Suomi, kohti vihreää siirtymää teknologian ja omavaraisuuden ehdoilla. Eli me käytämme aivan liian suuren määrän tuontienergiaa, meidän pitäisi olla energiaomavaraisempi, ja lisäksi maailman energiantuotanto on murroksessa. Fakta on se, että fossiiliset polttoaineet tulee jonain päivänä loppumaan ja niistä on pakko jonain päivänä muutenkin siirtyä pois. Sitten kun näistä fossiilisista polttoaineista siirrytään pois, niin sen pitäisi kuitenkin tapahtua omavaraisuuden ehdoilla. Ei lähdetä kansantaloudellisesti ruoskimaan itseämme ihan vain siksi, koska lopputulos on vihreää. Ja sitten muutama erityismaininta. Kannustetaan kotitalouksia omavaraiseen sähkön tuotantoon tai lämmön tuotantoon, esimerkiksi aurinkoenergia ja maalämpö. Kansallista omavaraisuutta lisättävä energiantuotannossa. Uusiutuvien polttoaineiden verotusta täytyy keventää, polttoaineen hinnan tulee määräytyä lähtökohtaisesti ympäristöystävällisyyden mukaan. Ja paikallisia energiatuotantoratkaisuja lisää, esimerkiksi vaikka jotain pienydinvoimaloita. Kannatamme ydinvoimaa. Luonto on perintömme ja kansallisomaisuutemme. Puhdas suomalainen luonto, vesistö ja maaperä on se edellytys, johon me ja meitä edeltävät sukupolvet on kaiken tämän hyvinvoinnin rakentaneet, ja sitä pitää suojella moninaisin toimin, ja siksi se pitää aina tasapainottaa sen talouden kanssa, että pelkästään voiton tavoittelu ei ole se päämäärä, koska jos luontoa ei yhtään suojele, niin kohta sitten ei olekaan sitä luontoa, mistä voi ammentaa meidän kansan
tarvitsemat resurssit elämiseen. Jokaisen ihmisen tulisi omaksua syvä ekologinen ajattelu. Suomalaisilla tulee olla vahva suhde luontoon. Meidän näkökulmastamme suomalaisista pitäisi tehdä kansa, jolla on nykyistä parempi, vahvempi suhde suomalaiseen luontoon. Hei, se oli siinä. Se oli viimeinen kohta, 30 sivua. Otetaan tähän loppuun vielä tämmöinen hyvin tiivistävä läpikatsaus. Päämääränä suomalainen Suomi, eli Suomen tulee olla suomalaisten oma kansallisvaltio, ja jotta tämä saavutetaan, niin muut kuin suomalaiset, tässä kohtaa aina tähtimerkki poikkeuksena saamelaiset ja suomenruotsalaiset, tulee potkia pois, ja suomen kieltä täytyy suojella tervettä, suomalaista kulttuuria tulee suojella ja varjella, ja siitä pitää tehdä nykyistä terveempi, ja kaiken keskuudessa on perhe. Se on se koko yhteiskunnan ydin. Suomalainen työ, suomalaisten etuoikeus, globaaleilla markkinoilla on ostajan markkinat, sanotaan näin, ja pienet valtiot joutuvat myymään sillä, millä pystyvät myymään. Pitäisi olla toisinpäin, valtioilla enemmän valtaa, suuryrityksillä vähemmän valtaa, ja ulkomaalainen halpa työvoima pois, harmaa talous kitkettävä, suomalaisilla tulisi olla oikeus töihin riittävällä palkalla. Turvallinen Suomi käsitteli maanpuolustusta, hyvin paljon reserviläistoimintaa, myös rikosjuttuja, rangaistukset kuntoon. Koulutuksen tulee palvella kansallisia päämääriä, eli koulutusjärjestelmä tulee valjastaa paremmin suomalaisen yhteiskunnan hyödyksi. Ja sieltä tulee kitkeä pois kaikki sellainen, mikä me itse nähdään huonona. Kohti kansallista taloutta, enemmän omavaraisuutta, enemmän itsemääräämisoikeutta, oma valuutta ja oikeus itse määritellä, kuka saa mitäkin tulla tähän maahan myymään ja millä hinnalla. Eli tullit. Ympäristö ja energia. Suomalaisen luonnon suojelu on yksi isänmaallisimpia tekoja. Meidän täytyy pitää huolta meidän omasta luonnostamme. Ja puhutaan paljon, että suomalaisilla on erityinen luontosuhde. Se on varmasti pitänyt paikkaansa ennen. Mitä enemmän aikaa kuluu, sitä enemmän siitä sanonnasta tulee sellainen vähän ironinen ja irvokas. Halutaan kääntää tämä kehityssuunta. Tämmöinen eduskuntavaaliohjelma. Tästä tuli yllättävän pitkä. Meidän puolueohjelma on 50 sivua pitkä. Mä ajattelin, että eduskuntavaaliohjelma se on varmaan joku 10 sivuinen korkeintaan, mutta 30 sivua saatiin. Tosin tässä on myös kuvia mukana puolueohjelmassa, se on pelkkää tekstiä. Joo, semmoinen. Mites me lähdettäisiin nyt perkaamaan? Lähdetäänkö käymään läpi sellaisia asioita, mitkä on enemmän aiheuttanut keskustelua? Me nyt ei voida reagoida eduskuntavaaliohjelman julkistamisesta käytyyn keskusteluun, koska tätä ei ole vielä julkaistu, mutta tämä sisältää ne samat asiat tiivistetympänä ja tarkennetumpana kuin mitä puolueohjelmasta löytyy, niin tiedetään jo, mitkä ovat siellä olleet puheenaiheena. Niin ainakin tuossa kansallismielisten puolella aiheuttanut paljon keskustelua ja kritiikkiä se, että me ollaan käytetty tätä termiä vihreä siirtymä. Niin kuin me tuota ohjelma tuossa läpi käytiin, niin fossiiliset polttoaineet jossain kohtaa vaan tulevat loppumaan. Tämä on fakta, jota ei pääse yli eikä ympäri. Mutta kuten meidänkin ohjelmasta voi lukea, niin meillä ei ole mitään suoranaista ilmastonmuutospanikointia tai mitään tämmöistä sinne ympätty, että pitäisi tehdä jotain radikaaleja toimia, ja, tai on meillä radikaaleja toimia tämän niin kuin ympäristökohdassa, mutta kaiken edelle menee Suomen kansan hyvinvointi, ja sen mukaan se pitää tehdä kaikki nämä. Me emme voi ottaa koko maailman taakkaa harteilleen, kuten nykyvihreät ja vasemmisto haluaa ilmastonmuutoskeskustelussa sun muussa luonnonsuojeluhommissa aina ottaa, ja kuitenkin vain valkoinen eurooppalainen on ainut ihminen, joka edes yleensäkään välittää luonnonsuojelusta. Niin, tässä on esitetty kritiikkiä tästä termistä lähinnä. Mä en itse koe, että siihen täytyisi väkipakolla lähteä keksimään jotain toista termiä, ihan vaan siksi, että ei käytettäisi samaa termiä kuin vihreät sun muut. Se on ihan ok termi mun mielestäni. Ja ehkä sen sijaan, että pessimistinä näkee sen niin, että me
alistumme käyttämään poliittisten vastustajiemme keksimää termiä, niin mitä jos optimistina nähdäänkin se niin, että me ryöstämme sen termin heiltä pois? Osallistutaan keskusteluun kansallismielisestä näkökulmasta, niin sillähän me saadaan se vihreä siirtymä tarkoittamaan sitä, mitä me halutaan sen tarkoittavan. Ja toinen varmasti, mikä tulee monille herättämään tuntoja, on toi, että meillä ei ollut Ylen lakkauttamista meidän ohjelmassa, vaan me halutaan, että Yle palvelee kansallisia tarkoituksia, eikä sitä, että se levittää sitä viherpunakommunismia ja sateenkaari-ideologiaa ja kaikkea muuta syöpää, vaan että se oikeasti on kansallinen ja kansallismielinen Yle, joka nostattaa meidän omaa kansallistuntoa ja tuo esiin hyviä ja mielenkiintoisia asioita meidän historiasta ja nykypäivästä ja kaikesta. Että sen sijaan, että siellä on niitä pillupäiväkirjoja ja sun muita vitun virkkaamista, niin sinimustan liikkeen maailmankuvaan kuuluu se, että valtiovalta käyttää auktoriteettia ja että kaikkia ei jätetä vaan vapaiden markkinoiden riistaksi. Jos me lakkautettaisiin Yle, niin sitten se olisi vaan, että kaupalliset toimijat päättää. No toki heitäkin voidaan ohjella kirjoittamalla lakeja sun muuta, mutta se olisi enemmän se päätäntävalta kaupallisten yksityisten toimijoiden käsissä. Eikä heillä välttämättä ole mitään intressiä luoda tällaista terveempää kulttuuritarjontaa, kansallismielistä kulttuuritarjontaa, joten valtiovallan omistuksessa oleva Yleisradio on meidän näkökulmasta katsottuna ihan käypä työkalu. Se pitää ensin vaan valjastaa siihen käyttöön. Mitäs muuta? No talouspolitiikasta kanssa, että kun meitä on joissain paikoissa syytetty kommunisteiksi tai jotain, että kun emme kannata vapaata markkinataloutta juurikin samoista syistä, mikä tässä median osalla on, että tämä vapaa markkinatalous on vähän semmoinen tyhmä käsite omastakin mielestä, koska joku sitä markkinaa aina ohjaa. Vapaassa markkinataloudessa se on se isoin tai isoimmat tekijät sillä alalla määrittelevät, että miten hommat toimii. Tai hyvänä esimerkkinä voisin antaa tämmöisen, että mitä tuossa 2000-luvun alkupuolella, vaikka 2010-luvun alkupuolella Irlannissa Google ja Microsoft ihan vaikuttivat suoraan heidän vaaleihinsa. Ja koska Irlantihan on veroparatiisi näille firmoille ja sillä se on saanut houkuteltua niitä, niin he on sitten Google ja Microsoft, kun ajavat tätä sateenkaari-ideologiaa, niin he sitten uhkasivat lähteä pois, jos kansa äänestää väärin homoavioliitto- ja aborttilaki kysymyksissä. Niin toi on se, mihin vapaa markkinatalous johtaa, että globaalit suuryritykset sanelee sitten valtioille, että mitä te teette, vaan me halutaan juurikin, että se on toisinpäin, että meillä on vahva kansallisvaltio, joka sitten sanoo yrityksille, että millä ehdoilla te saatte täällä toimia. Ei me olla mitään kaikilta ottamassa rahaa ja jakamassa se jokaiselle tasaisesti. Me ei haluta tasapäistää, koska me uskomme merittiin ja tämmöiseen luonnolliseen hierarkiaan, niin kyllä se näkyy myös talouselämässä. Jotkut ovat tuotteliaampia, jotkut osaavat tehdä paremmin juttuja. Ja mistä se on, tulee sitten tietyn asteisia tuloeroja, mutta ja ne on ihan fine. Mutta kunhan se nyt ei mene sille, että nämä tuloerot kasvavat sinne siten, että esimerkiksi tehtaanjohtajat repivät jotain 200-300 kertaa suurempaa palkkaa kuin perustyöntekijä tehtaalla, niin onko ne enää sitten mitään missään määrin kohtuullisia, niin mielestäni ei. Tässä tulee vähän sama kuin tuossa ympäristöosiossa, että myös talousasiat ovat alisteisia kansallismieliselle politiikalle, kuten kaikki muutkin nämä asiat. Nämä nähdään työkaluina. Ja sitten voidaan palata myös yhteen aiempaan jaksoon, jossa puhuttiin näistä kolmesta eri pelaajasta. Eli kun talousoikeistolaiset lukee meidän talousohjelmaa, he sitten sanoo, että tämä on kommunismia, tämä on punikkien tekstiä, niin siinä on taas tämä sama efekti, että kolmi on yksi kärki, tyypistää ne kaksi muuta yhdeksi, sanoo, että minä vastaan te. Ja sitten taas toisaalta talousvasemmisto katsoo, että nämä äärioikeistolaiset, he ovat vain kapitalismin jatkumoa. Sama efekti. Ja ehkä meidän omalta osaltamme sitten me itse typistämme liberalismin ja egalitarianismin vaan niin kuin humanismin kahdeksi haaraksi, että te olette niin kuin edustatte samaa kaksi eri siipeä, mutta me edustamme kolmatta tietä taloudessa. Emme ole kapitalismin juoksupoikia, emme ole kommunisteja,
vaan talouden tulee olla alisteinen kansallisille intresseille. Perustulo, siitäkin ollaan saatu joskus ikävää palautetta. Eikö tämä just näitä vassarijuttuja? Miksi te jätte vassarijuttuja? Saisiko siitä jotain niin, no, muutama sana? Mielestäni yhteiskunnan pitää jonkin asteinen turvaverkko kuitenkin tarjota, jos se on vaan mahdollista. En mä niin kuin näe, että se olisi täysin väärin tai mitään huonoa. Ihan yhteiskunnan vakaudenkin kannalta ihan suotavaa, että jonkin asteinen tommoinen on. Ja onhan meillä nyttenkin niin sanottu perustulo, että onhan meillä paljonkin kaiken näköisiä nistejä sun muita, mitkä vaan kotona räkii kattoo ja nostaa kelamassa ja elää sillä. Eihän se muuta, nythän me vaan perustulolla yksinkertaistetaan sitä, on vain se yksi. Ei ole erillisiä luukkuja, mistä haetaan eri tukia, vaan on vain se yksi raha. Ja sitten joku varmasti tulee nyt itkemään, että nyt lähtee asuntotuet pois ja ei pysty asumaan jossain isojen kaupungien keskustassa sosiaalituilla. Kyllä. Se on myös yksi tarkoitus, mikä tällä on mietitty, että meidän mielestä sosiaalituilla ei pitäisi pystyä asumaan Suomen kalleimmilla asuinalueilla. Ja yksi kanssa, mikä perustulo tuo, on se, että kun yrittäjille kuinka paljon helpompaa, koska nythän joutuu hakemaan erikseen starttirahaa ja näitä, ja pitää olla liiketoimintasuunnitelma ja kaikki valmiina, ja ne pitää hyväksyä viranomaisen taholta ja näin. Totta kai liiketoimintasuunnitelma ja liikeideat kannattaa olla, kun lähtee yrittämään, mutta nyt se ei vaatisi sitä, että pitää erikseen hakea ja odottaa, että joskus ne nyt maksaisi, vaan että okei, sä saat sen tietyn summan ja pystyt sillä jotenkuten raapimaan kasaan sen kuukauden ruuat sun muut ja pystyt sitä yrittäjyyttä siinä kokeilemaan huomattavasti helpommin ja se myös mahdollistaa kevyt yrittäjyyden tai tämmöisen osa-aikaisen yrittäjyyden, eli et halua tehdä sitä täyttä viikkoa, ja vaan että teet sen muutaman päivän viikossa tai näin. Että hieman kohennat sitä omaa taloudellista tilannetta, mutta ei halua painaa kuitenkaan tukkaputkella, että haluaa tehdä jotain muuta. Eli ehkä kiteytettynä meillä Suomessa on jo valmiiksi perustulomalli. Se on vaan tällä hetkellä todella huono ja monimutkainen. Ja sitten moni sanoo siihen kritiikin, että ei tuommoinen voi toimia, ei sitä kokeiltu ja näin. Ei olekaan kokeiltu ja näin, mutta jos nykyinen ei toimi, niin muutaman yksityiskohdan vaan viilaaminen sen sijaan, että kokeillaan oikeasti jotain erilaista järjestelmää, mikä voisi toimia paremmin, niin mä en niin kuin näe mitään syytä, miksi tota ei voisi kokeilla, koska nykyinen ei toimi ja vaikka sä kuinka sitä yrittäisit erinäköisin byrokraattisin virityksin saada toimimaan optimaalisemmin, niin ei se toimi, vaan se pitäisi heittää koko nykyinen malli roskiin ja kokeilla jotain kevyempää ja suoraviivaisempaa. Nyt mä keksin sen viimeisen suuren puheenaiheen, mitä tulee myös meidän puolueohjelmaan, mutta myös sitten puolueen julkisiin ulostuloihin. Venäjä. Sinimusta liike ei ole venäjämielinen puolue. Me näemme, että Venäjä on Suomen 1000-vuotinen vihollinen ja tähän trendiin ei tällä hetkellä ainakaan näytä tulevan kauhean suurta muutosta. Näistä Ukrainan sotaa koskevista ulostuloista ollaan saatu paljon vinkumista, mutta yksinkertaisesti me näemme sen, että Suomen ja muun itäisen Euroopan kansalliset intressit ovat se, että Venäjä olisi mielellään nykyistä heikompi, ei vahvempi. Ja jos Venäjä onnistuu pyrkimyksissään tuolla Ukrainassa, niin se tekee Venäjästä vahvemman. Jos se epäonnistuu, niin se tekee Venäjästä heikomman. Ja me haluamme pitää molemmat, sekä Brysselin että Moskovan, kaukana Suomesta. Eli emme halua EU:ta tai Washingtonia pakoon Venäjän kaksipäisen kotkan siiven alle, vaan Venäjä on myös tällainen suuri kansallista itsemääräämisoikeuttamme uhkaava taho. Se on uhka, joka pitää torjua. Ja tässä on valitettavasti, en tiedä voinko tässä asiayhteydessä käyttää sanaa kansallismielisellä kentällä, jos puhe on venäjämielisistä, mutta kentällä, jossa puhutaan paljon maahanmuutosta, siellä on valitettavan paljon näitä venäjämielisiä, jotka minun nähdäkseni harhaisesti uskovat Venäjän olevan jonkinlainen pelastus. Sinimusta liike ei usko tämmöiseen. Juurikin meidän EU-erokohdassahan mainittiin tämä just, että haluamme, että Eurooppa on
vahvojen kansallisvaltioiden alue, jossa on mahdollisia erinäköisiä sitten näiden kansallisvaltion välisiä liittoja, joilla sitten joko talous tai puolustus tai minkälaisia liittoja haluavatkaan tehdä, mutta emme halua tämmöistä kokonaisvaltaista tahoa, joka on liukumassa kohti liittovaltiota, että juurikin vastustamme NATOa ja vastustamme Venäjää molempia, että näemme, että Suomi ja muu Eurooppa voi selviytyä ainoastaan seisomalla omin jaloin, ei nojaamalla muihin ja anelemalla heiltä sitten armoa ja pelastusta ja että voisitteko korjata meidän puolesta asioita ja sun muita, vaan että ainoastaan vahva kansallinen itsetunto voi pelastaa meidän kansamme. Olisiko siihen hyvä lopettaa? Mä en ainakaan keksi enää muuta. Joo. En mäkään enää. Tämmöinen eduskuntavaaliohjelma. Se on luettavissa nettisivuillamme www.sinimustaliike.fi ja tutustukaa tarkemmin, jos heräsi jotain yksittäisiä asioita, jotka kiinnostaa. Ja tämä oli tämmöinen. Kiitos seurastanne, kiitos ajastanne, kiitos mielenkiinnostanne. Kuulemiin. Kuulemiin. Olen Juuso Heijari, Sinimustaliikkeen jäsen. Kerron teille hieman kamppailu-urheilusta ja tarkemmin vielä brassijujitsusta. Käydään hieman läpi brasilialaisen jujitsun historiaa. Brasilialainen jujitsu on brasilialaisten Carlos ja Helio Gracien perinteisten japanilaisten jujutsu- ja judotekniikoiden pohjalta kehittämä kamppailu- ja itsepuolustuslaji. Brasilialainen jujutsu painottuu erilaisiin maassa käytäviin kamppailutekniikoihin. Tyypillisessä ottelutilanteessa vastustaja pyritään viemään mahdollisimman pian maahan, jossa ottelu lopetetaan lukolla tai kuristuksella. Lukkopaini muistuttaa hyvin paljon brasilialaista jujitsua, mutta siinä ei käytetä jujitsupukua, eli giitä. Gracien suvun historia Brasiliassa alkoi, kun George Gracie muutti aikanaan Skotlannista Brasiliaan. Hänen poikansa Gastão oli poliitikko Brasiliassa 1900-luvun alussa. Gastaolla oli avustajanaan jujutsu- ja judomestari Mitsue Maeda, joka opetti judoa Gastain pojalle, Carlosille, joka taas opetti oppimansa velille. Helio Gracie, joka oli veljeksistä pienin ja kevyin, joutui kehittämään tekniikoita, koska ei saanut tekniikoita toimimaan isommille vastustajille. Näin alkoi kehittyä brasilialainen jujitsu, jonka pääkehittäjänä toimi Gracien perhe. Brasilialainen jujitsu tuli maailmankuuluisaksi, kun 1990-luvun puolivälissä Helio Gracien poika, vain 84 kiloa painava Royce Gracie, voitti ylivoimaisesti kaikki vastustajansa ensimmäisessä, toisessa ja neljännessä Ultimate Fighting Championship-turnauksessa. Vaikka osa vastustajista oli huomattavasti häntä isokokoisempia, Roycen taktiikka oli pakottaa vastustajansa mattokamppailuun ja saada heidät luovuttamaan joko kuristukseen tai lukkoon. Myös myöhemmin brasilialaisen jujutsun edustajat ovat pärjänneet hyvin erilaisissa vapaaottelukilpailuissa. Toisaalta tilannetta on tasoittanut se, että muutkin Gracieiden menestyksen nähtyään ovat ruvenneet harjoittelemaan aiemmin aliarvioitu mattotekniikoita. Tästä UFC-ykkösestähän BJJ:n suosio räjähti ja se oli se tarkoituskin Gracielle näyttää maailmalla, että hei, meillä on maailman paras kamppailulaji tässä käsissä. Tulen itse myös katsomaan tuon UFC-ykkösen, jolloin harva siihen aikaan harrasti brassijujitsua ja siinä näkyy lajin ylivoimaisuus muita kamppailulajeja kohtaan. Jos huomioidaan tänä päivänä, UFC:ssä ei hirveän montaa ottelijaa ole, jotka eivät ole joko brassijujitsua tai lukkopainia harrasta. Miksi aloittaisit BJJ:n tai lukkopainen? Se on paljon helpompi olla oma itsensä, kun tarvittaessa voi kuristaa toisen. Jos ei pelkää yhteydenottoa tai jos sanat ei satuta, oot se todella itsevarma. Muita hyötyjäkin sillä on. BJJ-kulttuuri itsessään, kamppailukulttuurit muutenkin, kohonnut kunto. Et tiedäkään kuinka huono painikunta sinulla onkaan. Myös rasva palaa, niskat jäykistyy ja paksunee, kamppailukaverit tietenkin ihan kaikista luokista, että toimitusjohtajasta
vaikka siivoajan, niin te olette ihan samalla viivalla siellä, kun te olette siellä tatamilla, ottaen nyt tietenkin huomioon, kauan on harrastanut. No kyky tietenkin puolustaa itseä ja muita. Rasiutsussa sparraaminen varsinkin, niin se eroaa muista kamppailulajeista, kun vaikka nyrkkeilyssä, ethän sä voi ketään lyö siellä sparrissa ihan satalasissa, vaan siinä otetaan vähän kevyemmin. Mutta brassijuitsussa sä voit vääntää ihan niin kauan, kunnes toinen joko huutaa tai taputtaa. Silloin loppuu taistelu, kun kolmesti taputat toista. Se on luovutuksen merkki. Myös huuto, maitta kelpaa siihen vallan mainiosti. Maitta kääntyy suomeksi jotakuinkaan vaikkapa, voi ei, ole liemessä. Mitä sitten sitä tarkoittaakin tosiaan. Itse olen harrastanut brassijuitsua vuodesta 2009. Ensikosketus oli 2006 armeijassa tupakaverin vetämillä treeneillä. Tosin muutama vuosi meni siitä, että itse pääsin sitten paikalliseen brassijuitsuklubiin tai seuraan. Mutta sitä on tullut sitten hieman kokeiltua vaparia ja tietenkin lukkopainia, himpun verran potkunyrkkeilyä ja judoa. Ja tosiaan sopii vallan mainiosti niin nuorille, vanhoille, naisille kuin miehillekin. Myös harjoittelu on helppoa, et tarvitse siihen kuin painikaverin ja hieman tilaa ympärille, jotta voitte sparrata yhdessä. Olen myös joutunut kadulla käyttämään kyseisiä tekniikoita ja painissa on hyvä se, että kukaan harvemmin tekee mitään rikosilmoitusta asiasta. Oikeusturvan kannalta se on parempi, että sä heität kaverin mattoa ja käyt istumaan sen päälle ja hallitset sitä siinä, kuin se, että joudut lyömään edes kerran tai sitten useamman kerran. Jos miettii vaikkapa jotain huumeveikkoa, joka käy päälle ja se ei sitten tipu millään, vaikka kuinka paljon sitä lyöt, niin kaikki tippuu siinä vaiheessa, kun verenkierto päähän lakkaa. Siinäpä lyhyesti brassijujitsusta. Aiheesta saatavilla kirjoja paljonkin, myös www.kielletytkirjat.com. Ja nyt ei muuta kuin lähimpään BJJ-seuraan yhteyttä ja aloitatte sen peruskurssin. Kokeilette sen 6-10 viikkoa ja tehkää sitten päätös, jatkatteko. Voin kertoa, että pelkkää plussaa koko lajista. Aloittelijoille vielä tiedoksi, että mitä enemmän vietät häviäjän roolissa, sitä paremmin tuut puolustamaan. Voin omakohtaisesti kertoa, että loukkaantumisista myötä olen joutunut viettämään siellä ihmisten alla paljonkin aikaa ja yrittää vain estää lukotuksia. Toinen hyvä huomio lajista on, että siinä paranee mitä enemmän painit. Eli sun on turha alkaa miettiä mitään voimailujuttuja siinä vaiheessa, vaan käyt sen 3 kertaa viikossa treeneissä tai enemmänkin, mikäli sikäli pystyt. Kirjaat ylös kaikki, mitä siellä opetetaan, tai opetat kaverille niitä samoja liikkeitä, mitä olet juuri käynyt. Näin siinä kehittyy todella nopeasti. Tässä tällä kertaa kaikki. Toivottavasti tapaamme kamppailun merkeissä.